Oppitunti 1. Ruokakauppaseikkailut. Ei vielä. Minun täytyy ostaa ruokaa. Ai, oikeasti. Voin liittyä seuraasi, jos haluat. Kuulostaa mahtavalta. Mitä enemmän, sen hauskempaa. Mitä aiot ostaa? Tarvitsen tuoreita vihanneksia ja hedelmiä. Entä sinä? Välipalat ovat loppu ja kaipaisin terveellisempiä vaihtoehtoja. Välipalat ovat välttämättömiä. Pidätkö enemmän makeista vai suolaisista? Tykkään molemmista, mutta suosin enemmän suolaisia. Suolaiset naposteltavat ovat herkullisia. Minulla on usein mieli sipsejä tai pähkinöitä. Sipsit voivat olla koukuttavia. Oletko kokeillut uusia makuja viime aikoina? Kyllä. Löysin tulisia jalapenolastuja. Ne ovat fantastisia. Kuulostaa ihanalta. Minun täytyy kokeilla noita. Mennään sitten ensin välipalaosastolle. Hyvä idea. Voin jo kuvitella herkulliset vaihtoehdot. Onko sinulla suosikki välipalamerkkiä? Tykkään todella paljon kaikesta paikallisten käsityöläisten tuotemerkkien tuotteista. Niissä on usein ainutlaatuisia makuja. Mitä muuta sitä tarvitsisi? Pitäisi myös ottaa aamupalaksi jogurttia ja granolaa. Jogurtti ja granola ovat loistava yhdistelmä. Kyllä ne tekevät niin. Se on nopea ja terveellinen ateria. Minkälaista jogurttia pidät parempana? Pidän kreikkalaisesta jogurtista. Se on täyteläistä ja kermaista. Kreikkalainen jogurtti on herkullista. Valitsen yleensä hedelmänmakuisia. Nuo ovat myös herkullisia. Tarkistammeko seuraavaksi maitotuoteosaston? Joo. Minunkin täytyy hakea maitoa. Täydellistä. Otan juustoa sillä aikaa, kun olemme siellä. Juusto on pakollinen. Mistä pidät eniten? Rakastan terävää cheddaria. Se lisää ruokiin loistavaa makua. Rapea cheddar on fantastista. Se sopii täydellisesti voileipiin. Juuri niin. Voileivistä puheen ollen, onko sinulla lounassuunnitelmia? Ei vielä. Ehkä minun pitäisi tehdä voileipä kaikista näistä aineksista. Kuulostaa herkulliselta suunnitelmalta. Käydään kaupat loppuun, jotta päästään ruoanlaittoon. Kyllä. Mitä nopeammin ostamme, sitä nopeammin voimme syödä. Kohti onnistunutta ruokakauppaseikkailua. Oppitunti 2. Paikalliskulttuurin omaksuminen. Olen aika innoissani matkastamme. Paikallisten kanssa tapaaminen tulee olemaan yksi kohokohdista. Ehdottomasti. Paikallisten ihmisten kanssa vuorovaikutus rikastuttaa matkakokemusta. Kyllä. Niiden historian tunteminen antaa kontekstia käymillemme paikoille. Olen samaa mieltä. Historia puhaltaa eloa näkemiimme maamerkkeihin. Mitä strategioita mielestäsi meidän tulisi käyttää yhteydenpitoon paikallisten kanssa? Uskon, että keskustelujen aloittaminen paikallisissa kahviloissa on loistava lähestymistapa. Kuulostaa täydelliseltä. Ihmiset ovat usein avoimempia rennossa ympäristössä. Juuri niin.
Lisäksi voimme kysyä suosituksia piilotetuista helmistä. Kyllä. Paikalliset tuntevat alueensa parhaiten. Mitä muuta voisimme tehdä? Osallistuminen yhteisötapahtumiin tai festivaaleille olisi hienoa. Se on loistava idea. Festivaalit esittelevät paikallisia perinteitä ja kulttuuria. Ja ne tarjoavat mahdollisuuden tavata ihmisiä vilkkaassa ilmapiirissä. Olen myös innoissani pääsemään kokeilemaan perinteisiä ruokia. Ruoka on loistava tapa kokea kulttuuria. Oletko koskaan käynyt kokkauskurssilla matkustaessasi? Kylläpä olen. Se oli hauska tapa oppia ja luoda yhteyksiä paikallisiin. Kuulostaa ihastuttavalta. Haluaisin kovasti liittyä tuollaiselle kurssille. Se on ikimuistoinen kokemus ja pääset nauttimaan luomuksistasi. Entä jos opettelisit muutaman peruslauseen paikallisella kielellä? Se on fiksu strategia. Se osoittaa kunnioitusta ja avaa ovia. Lisäksi paikalliset arvostavat usein vaivannäköä, vaikka tekisitkin virheitä. Juuri niin. Se luo yhteyden ja tekee vuorovaikutuksesta aidomman. Haluan kovasti uppoutua kulttuuriin. Minä myös. Se tekee matkastamme unohtumattoman. Laatisimme listan aktiviteeteista, jotka edistävät paikallista osallistumista. Se on loistava suunnitelma. Voimme luoda matkasuunnitelman, joka sisältää kaiken. Kohti seikkailua, joka on täynnä paikallisia yhteyksiä ja rikasta historiaa. Oppitunti 3. Vuoden 1813 kamppailut. Todella epätoivoisia aikoja. Keväällä 1813 koko maakunta näytti olevan hajoamassa. Kyllä, olen lukenut siitä ajanjaksosta. Mitkä olivat suurimmat haasteet, joita he kohtasivat? Maakunta kärsi ruokapulasta ja poliittisesta levottomuudesta. Sen on täytynyt luoda jännittynyt ilmapiiri siellä asuville ihmisille. Ehdottomasti. Monilla oli vaikeuksia löytää perustarpeita. En voi kuvitella eläväni sellaisessa epävarmuudessa. Miten johtajat reagoivat? He yrittivät koota tukea ja laatia suunnitelmia vakauden saavuttamiseksi. Oliko noilla suunnitelmilla välitöntä vaikutusta? Aluksi tuloksia oli vähän, ja ihmiset turhautuivat yhä enemmän. Se on ymmärrettävää. Epätoivo voi johtaa rajuihin tekoihin. Todellakin. Monet yhteisöt liittoutuivat tukeakseen toisiaan. Siinä on valoisa puoli. Yhtenäisyys voi olla voimakas voima. Kyllä. Ystävällisiä tekoja ilmestyy esiin, jopa vaikeina aikoina. On ihmeellistä, miten vastoinkäymiset voivat lähentää ihmisiä. Juuri niin. Se osoittaa ihmismielen sitkeyden. Miten tämä tilanne lopulta ratkesi? Vähitellen johtajat ottivat käyttöön tehokkaampia käytäntöjä. Sen on täytynyt viedä aikaa ja vaivaa. Niin kävi. Mutta lopulta maakunta alkoi vakiintua. On inspiroivaa nähdä, miten toivo voi voittaa jopa vaikeissa olosuhteissa. Kyllä. Vuoden 1813 tapahtumat muistuttavat meitä yhteisöllisyyden tärkeydestä.
Ehdottomasti. Yhdessä työskentelevät ihmiset voivat voittaa suuria haasteita. Älkäämme unohtako tuona aikana opittuja asioita. Todellakin. Historia opettaa meille arvokkaita asioita sitkeydestä ja yhtenäisyydestä. Tässä mennään, opitaan menneisyydestä ja rakennetaan parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 4. Ennustamattomuuden kauneus. Tapasin eilen tuntemattoman miehen, ja meillä oli mielenkiintoinen keskustelu. Todellako? Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mistä te keskustelitte? Puhuimme elämän kokemuksistamme ja tulevaisuuden unelmistamme. Eikö olekin hämmästyttävää, miten arvaamattomat kohtaamiset voivat johtaa merkityksellisiin keskusteluihin? Ehdottomasti. En tiennyt, että tämä henkilö olisi niin viehättävä. On kiehtovaa, miten yksinkertainen tapaaminen voi synnyttää tällaisia yhteyksiä. Kyllä. Opin niin paljon tämän tuntemattoman näkökulmasta. Mikä oli yllättävin asia, jonka löysit? He jakoivat matkansa eri maihin. Kuulostaa jännittävältä. Matkustaminen usein laajentaa näköaloja. Todellakin. Heillä oli kiehtovia tarinoita kohtaamistaan kulttuureista. Haluaisin kuulla lisää noista tarinoista. Yksi tarina kertoi Intiassa järjestettävästä värifestivaalista. Oi, holijuhla. Kuulostaa eloisalta ja iloiselta. Kyllä. Tapa, jolla he kuvailivat sitä, sai minut haluamaan kokea sen itse. Siinä piilee tarinankerronnan kauneus. Se voi herättää matkakuumeen. Juuri niin. En koskaan odottanut satunnaisen keskustelun johtavan tällaiseen inspiraatioon. Se osoittaa, kuinka avoimia meidän tulisi olla uusille kokemuksille ja ihmisille. Olen täysin samaa mieltä. Jokaisella ihmisellä on ainutlaatuinen tarina jaettavanaan. Ja nuo tarinat voivat opettaa meille arvokkaita asioita. Kyllä. Tunnen nyt olevani rohkeampi lähestymään tuntemattomia ihmisiä. Sinun pitäisi. Et koskaan tiedä, mitä saatat oppia. Olen utelias tarinoista, joita muut voisivat kertoa. Elämästä tulee mielenkiintoisempaa, kun ottaa vastaan odottamattoman. Ehdottomasti. Lisää spontaaneja keskusteluja tulevaisuudessa. Kyllä. Jatkakaamme uusien yhteyksien ja tarinoiden etsimistä. Yhdessä voimme tehdä elämästämme rikkaampaa näiden kokemusten kautta. Oppitunti 5. Menestyksen strategiat. Aion työskennellä projektistrategioidemme parantamiseksi. Kuulostaa hyvältä. Mitkä alueet mielestäsi kaipaavat eniten huomiota? Mielestäni viestintästrategioitamme voisi parantaa. Olen samaa mieltä. Selkeä kommunikaatio on tiimityön elintärkeää. Kyllä, mielestäni säännölliset yhteydenotot auttaisivat kaikkia pysymään tasapainossa. Erinomainen idea. Kuinka usein ehdotat meidän ilmoittautuvan? Ehkä kerran viikossa. Se antaa meille mahdollisuuden puuttua ongelmiin ajoissa. Pidän tuosta taajuudesta. Se tasapainottaa johdonmukaisuuden ja joustavuuden. Voisimme myös käyttää yhteistyötyökaluja tehostaaksemme toimintaamme.
Työkaluja, kuten jaettuja dokumentteja tai projektinhallintaohjelmistoja. Juuri niin. Ne voivat auttaa kaikkia pysymään ajan tasalla. Olen käyttänyt joitakin työkaluja aiemmin, ja ne voivat olla varsin tehokkaita. Entä aivoriihisessiot? Pitäisikö meidän aikatauluttaa niitä? Kyllä. Ne edistävät luovuutta ja kannustavat tiimityöskentelyyn. Hienoa. Suunnittelen harjoituksen ensi viikolle. Täydellistä. Odotan innolla, mitä ideoita saamme aikaan. Kannustamme myös tiimin jäseniä jakamaan palautettaan avoimesti. Se on ratkaisevan tärkeää. Avoin vuoropuhelu johtaa parempiin ratkaisuihin. Olen samaa mieltä. Jokaisen panos on arvokas tässä prosessissa. Pitäisikö mielestäsi asettaa projektille joitakin erityisiä tavoitteita? Ehdottomasti. Selkeät tavoitteet pitävät meidät keskittyneinä ja motivoituneina. Entä jos hahmottelisimme tavoitteemme jo ensimmäisen kirjautumisen yhteydessä? Se olisi tuottoisa alku. Minä laadin esityslistan. Erinomaista. Saadaan se tapahtumaan ja mennään eteenpäin yhdessä. Kyllä. Odotan innolla strategioidemme toimimista. Yhdessä voimme luoda jotain vaikuttavaa ja menestyksekästä. Nyt on aika tehdä yhteistyötä ja saavuttaa tavoitteemme. Oppitunti 6. Viikonloppusuunnitelmat. Mitä suunnitelmia sinulla on viikonlopuksi? En ole vielä päättänyt. Harkitsen nukkumaan menoa. Kuulostaa houkuttelevalta. Hyvä lepo voi olla todella virkistävää. Kyllä. Olen ollut viime aikoina hieman väsynyt. Entä sinä? Ajattelin lähteä patikoimaan, mutta voisin myös tarvita ylimääräisiä unia. Patikointi kuulostaa virkistävältä. Oletko löytänyt uusia polkuja? Löysin kauniin polun järven läheltä. Maisemat ovat henkeä salpaavat. Kuulostaapa ihanalta. Luonnolla on tapana antaa meille energiaa. Niin todellakin. Mutta nautin myös ajatuksesta löhöillä kotona. Laiskotteluviikonlopussa ei ole mitään väärää. Joskus se on välttämätöntä. Juuri niin. Hyvä kirja ja mukava viltti voivat olla niin kutsuvia. Mitä kirjaa luet parhaillaan? Luen dekkaria. Se pitää minut jännityksessä. Mysteerit ovat jännittäviä. Rakastan sitä, kun juonenkäänteet yllättävät minut. Kyllä. Nautin mysteerin ratkaisemisesta ennen suurta paljastusta. Se tekee lukemisesta interaktiivisen kokemuksen. Vuorovaikutuksesta puheen ollen, haluaisitko liittyä seuraani vaellukselle? Haluaisin kovasti. Raikas ilma ja liikunta kuulostavat hyvältä yhdistelmältä. Täydellistä. Voimme jutella ja nauttia maisemista yhdessä. Ja pystyn vielä nukkumaan myöhemminkin. Kyllä. Pieni seikkailu ja sen jälkeen lepo kuulostaa ihanteelliselta viikonlopulta. Olen innoissani. Suunnitellaanpa lähtöä aikaisin aamulla. Samaa mieltä. Aamun valo saa kaiken näyttämään taianomaiselta.
En malta odottaa, että pääsen kokemaan luonnon kauneuden kanssasi. Kohti seikkailuntaiteista ja rentouttavaa viikonloppua. Oppitunti 7. Tehtävien hallinta. Minulla on liikaa tehtäviä eikä aika riitä niiden suorittamiseen. Ymmärrän tuon tunteen. Se voi olla aika ylivoimaista, eikö totta? Ehdottomasti. En tiedä mistä aloittaisin. Oletko harkinnut tehtävien priorisointia määräaikojen perusteella? Kuulostaa hyvältä strategialta. Miten minun pitäisi edetä sen kanssa? Listaa ensin kaikki tehtäväsi ja niiden määräajat. Se on järkevää. Näen kyllä, mitkä niistä erääntyvät pian. Kyllä. Sitten voit hoitaa kiireellisimmät tehtävät ensin. Entä jos minulla on yhtä kiireellisiä tehtäviä? Siinä tapauksessa ota huomioon kunkin tehtävän monimutkaisuus. Eli pitäisikö aloittaa helpommista saadakseni vauhtia? Juuri niin. Pienempien tehtävien suorittaminen voi lisätä itseluottamustasi. Ja sitten voin keskittyä haastavampiin tehtäviin. Juuri niin. Niiden jakaminen pienempiin osiin tekee niistä hallittavia. Tykkään tuosta lähestymistavasta. Se tuntuu jo vähemmän pelottavalta. Oletko myös asettanut joka päivälle tiettyjä aikoja opiskelulle? Yleensä en tee niin, mutta pitäisi kai alkaa tehdä niin. Opiskelutuokioiden aikatauluttaminen voi auttaa sinua pysymään järjestyksessä ja keskittyneenä. Loistava idea. Teen lukujärjestyksen. Täydellistä. Muista vain sisällyttää taukoja akkujen lataamiseksi. Kyllä. Unohdan usein pitää taukoja ja tunnen itseni lopulta uupuneeksi. Tauot ovat välttämättömiä. Ne voivat parantaa yleistä tuottavuuttasi. Arvostan neuvojasi. Ne auttavat minua tuntemaan oloni hallitummaksi. Olen iloinen kuullessani tuon. Me kaikki tarvitsemme joskus hieman tukea. Haluaisitteko joskus opiskella yhdessä? Kuulostaa upealta. Voimme motivoida toisiamme. Kyllä. Selvitetään nämä tehtävät yhdessä. Tehokasta ajanhallintaa ja menestyksekästä opiskelua. Kippis sille. Käyttäkäämme aikamme parhaalla mahdollisella tavalla. Oppitunti 8. Työkulttuuri ja valinnat. Opin hiljattain, että individualistisissa yhteiskunnissa ihmiset ovat usein halukkaampia irtisanoutumaan työpaikoistaan uusien mahdollisuuksien perässä. Mielenkiintoinen havainto. Mikä mielestäsi vaikuttaa tuohon halukkuuteen? Uskon, että se johtuu vahvasta keskittymisestä henkilökohtaiseen menestykseen ja itsensä toteuttamiseen. Se on järkevää. Yksilöt asettavat usein omat tavoitteensa etusijalle työsuhteen pysyvyyden edelle. Juuri niin. Sitä vastoin kollektiivistisissa yhteiskunnissa asuvat saattavat arvostaa vakautta enemmän. Kyllä. He usein asettavat ryhmän tarpeet etusijalle henkilökohtaisten toiveiden edelle. Se herättää kysymyksen siitä, miten kulttuuriset arvot muokkaavat uravalintojamme. Ehdottomasti. Se voi vaikuttaa kaikkeen työtyytyväisyydestä uranmuutoksiin. Oletko koskaan kokenut tällaista kulttuurieroa? Kyllä olen.
Ulkomailla matkustellessani huomasin erilaisia asenteita työtä kohtaan. Mikä jäi sinulle erityisesti mieleen? Joissakin paikoissa ihmiset näyttivät olevan vähemmän taipuvaisia lähtemään työpaikoistaan, vaikka he olisivatkin tyytymättömiä. Se on aika erilainen mentaliteetti kuin täällä. Niin on. Ihmiset sanovat usein, meressä on paljon kalaa, kun he etsivät uutta työpaikkaa. Tuo sanonta kuvaa täydellisesti individualismin ajattelutapaa. Todellakin. Onko tässä mielestäsi mitään haittoja? Kyllä. Jatkuva työpaikan vaihtaminen voi johtaa epävakauteen uralla. Se voi. Ja se saattaa haitata syvien ammatillisten suhteiden kehittymistä. Tuo on pätevä pointti. Vahvat verkostot ovat välttämättömiä millä tahansa alalla. Joten ehkä tasapaino yksilöllisyyden ja kollektivismin välillä on ihanteellinen. Olen samaa mieltä. Molemmat näkökulmat tuovat arvokkaita oivalluksia työpaikalle. Olisi mielenkiintoista nähdä, miten yritykset sopeutuvat näihin kulttuurieroihin. Kyllä. Organisaatiot voivat luoda osallistavia ympäristöjä, jotka kunnioittavat erilaisia arvoja. Juuri niin. Tämä voisi johtaa harmonisempaan ja tuottavampaan työympäristöön. Tässä on tarkoitus omaksua monimuotoisuus työkulttuurissa. Oppitunti 9. Ruokakauppaseikkailu. Olen iloinen, että tulimme tähän supermarkettiin. Löysin sieltä lähes kaiken tarvitsemani. Hienoa kuulla. Mitä tuotteita etsit? Tarvitsin aineksia illallista varten. Ne olivat kuitenkin loppu lempipastastani. Voi ei. On se aina turhauttavaa, kun jokin tärkeä ainesosa puuttuu. Kyllä. Minulla oli kova halu herkulliseen spagettiruokaan. Mitä aiot tehdä sen sijaan? Valitsetko eri pastan? Saattaisin, mutta voisin kokeilla myös wokkiruuan tekemistä. Kuulostaa hyvältä vaihtoehdolta. Mitä vihanneksia sinulla on mielessäsi? Ajattelin paprikoita, parsakaalia ja porkkanoita. Nuo ovat erinomaisia valintoja. Ne lisäävät upeaa väriä ja makua. Juuri niin. Mutta toivon silti, että olisin löytänyt pastani. Joskus suunnitelmien muutos tuo tullessaan miellyttäviä yllätyksiä. Olet oikeassa. Pidän mieleni avoimena illallisen suhteen. Yllätyksistä puheen ollen, näitkö kaupassa mitään mielenkiintoisia tuotteita? Kyllä. Huomasin osion, jossa myytiin kansainvälisiä naposteltavia. Se näytti kiehtovalta. Rakastan kokeilla eri maiden naposteltavia. Valitsitko jonkun? Nappasin kyllä tuliset ranskalaiset perunat Meksikosta. Odotan innolla, että pääsen maistamaan niitä. Kuulostaa seikkailun haluiselta. Odotan innolla, miltä ne maistuvat. Kerron sitten, ovatko ne niin tulisia kuin väitetään. Ole hyvä. Pidän hyvistä haasteista, kun on kyse tulisesta ruuasta. Ehkä voisimme myöhemmin pitää maistiaishetken. Tuo on loistava idea. Tehdäänpä siitä hauska ilta. Nyt odotan innolla illallista, jopa ilman pastaa. Se on varmasti seikkailu keittiössä.
kohti odottamattomia löytöjä ja herkullisia aterioita. Oppitunti 10. Paikallisten kauppojen tutkiminen. Etsin jotain erityistä viikonlopun tapahtumaan. Ehkä voisit kokeilla käydä joissakin paikallisissa kaupoissa. Niillä saattaa olla enemmän vaihtoehtoja. Hieno idea. Minulta jää usein huomaamatta paikallisten kauppojen viehätysvoima. Kyllä. Heillä on usein ainutlaatuisia esineitä, joita et löydä muualta. Onko sinulla mielessäsi suosikkikauppoja paikallisista ravintoloista? Kadun varrella on ihana putiikki, joka myy käsin tehtyjä tuotteita. Käsin tehdyt esineet ovat aina erityisiä. Arvostan niiden mukanaan tuomaa ammattitaitoa. Juuri niin. Lisäksi lähikaupasta ostaminen tukee pienyrityksiä. Se on tärkeä pointti. Haluan antaa panokseni yhteisölle. Tulet yllättymään siitä, mitä kaikkea sieltä löydät. Olen utelias. Millaisia asioita heillä yleensä on? Heillä on usein vaatteita, koruja ja käsityönä tehtyjä sisustusesineitä. Kuulostaa täydelliseltä. Tarvitsisin kodissani joitain koristeesineitä. Saatat löytää jotain, joka sopii täydellisesti tyyliisi. Toivottavasti. Entä ruokakaupat? Tiedätkö hyviä? Kyllä. Siellä on fantastiset paikalliset markkinat, jotka myyvät tuoreita tuotteita ja herkkuja. Tuoreet tuotteet kuulostavat herkullisilta. Kaipaisin terveellisiä välipaloja. Heillä on myös ainutlaatuisia kastikkeita ja levitteitä, jotka kannattaa kokeilla. Kuulostaa herkulliselta. Aion ehdottomasti kokeilla sitä. Tehdään siitä päivästä ikimuistoinen. Voimme tutustua yhdessä eri kauppoihin. Niin ihanaa. Soppailu on aina hauskempaa seurassa. Juuri niin. Voimme tehdä siitä miniseikkailun. Tule löytämään piilotettuja helmiä lähialueeltamme. Kyllä. Hyväksykäämme yhteisömme viehätysvoima. Odotan innolla, mitä aarteita löydämme. Oppitunti 11. Päiväkotikokemus. Äitini puhui eilen lastentarhan opettajan kanssa. Voi, kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä hän sanoi? Opettaja oli todella mukava. Hän sanoi, että pikkusiskollani menee hyvin. Hienoa kuulla. Mitä erityisiä asioita hän mainitsi? Hän kehui siskoni luovuutta taideprojektien aikana. Se on vaikuttavaa. Luova ilmaisu on todella tärkeää tuossa iässä. Kyllä. Opettaja sanoi, että siskoni rakastaa piirtämistä ja maalaamista. Voin kuvitella. Lapsilla on usein niin vilkas mielikuvitus. Juuri niin. Opettaja mainitsi myös, että hän ystävystyy helposti. Se on fantastista. Sosiaaliset taidot ovat välttämättömiä varhaiskasvatuksessa. Olen samaa mieltä. On mukava tietää, että hän nauttii ajastaan siellä. Kysyykö äitisi kehittämiskohteista? Kyllä, hän tiedusteli siskoni kuuntelutaidoista. Ja mitä opettaja sanoi? Opettaja ehdotti, että hän tarvitsee joskus muistutuksia keskittymisestä.
Se on aivan normaalia pienille lapsille. Heillä on niin paljon energiaa. Kyllä. Näyttää siltä, että siskoni on tyypillinen siinä suhteessa. Mitä mieltä olet tästä palautteesta? Mielestäni se on hyödyllistä. Se antaa meille mahdollisuuden tukea hänen kehitystään. Ehdottomasti. Hyvien kuuntelukäytäntöjen kannustaminen hyödyttää häntä myöhemmin. Autan häntä keskittymistä vaativissa toiminnoissa. Kuulostaa hienolta suunnitelmalta. Siitä voi tehdä myös hauskaa. Kyllä. Huomiota vaativat pelit voivat olla sekä hauskoja että opettavaisia. Lapset oppivat parhaiten, kun heillä on hauskaa. Olen innoissani nähdessäni hänen kasvavan ja menestyvän päiväkodissa. Se on upea matka. Jokainen askel on täynnä uusia löytöjä. Tässä on sisareni seikkailut oppimisen ja ystävyyden parissa. Oppitunti 12. Hinnoittelustrategiat. Pitäisikö meidän harkita alennusten tarjoamista uusista tuotteistamme? Kyllä, uskon, että alennukset voivat houkutella lisää asiakkaita. Minkä tyyppiset alennukset mielestäsi olisivat tehokkaimpia? Voimme tarjota määräalennuksia irtotavaraostoksille. Kuulostaa hyvältä idealta. Se kannustaa asiakkaita ostamaan enemmän. Juuri niin. Mitä enemmän he ostavat, sitä enemmän he säästävät. Olemmeko jo päättäneet alennusprosentin? Suosittelen aloittamaan 10–15% alennuksella suuremmille tilauksille. Se kuulostaa järkevältä. Se riittää houkuttelemaan asiakkaita vahingoittamatta voittomarginaaliamme. Kyllä. Meidän on varmistettava, että se on edelleen hyödyllistä myös liiketoiminnallemme. Entä kausittaiset tarjoukset? Pitäisikö meidän harkita myös niitä? Ehdottomasti. Sesonkikampanjat voivat luoda kiireellisyyttä ja lisätä myyntiä. Pidän ideasta. Aikarajoitettu tarjous voi kannustaa nopeisiin päätöksiin. Juuri niin. Ihmiset usein kiirehtivät hyödyntämään hyviä tarjouksia. Pitäisikö meidän mainostaa näitä alennuksia sosiaalisessa mediassa? Kyllä. Sosiaalinen media on tehokas työkalu laajemman yleisön tavoittamiseen. Voisimme luoda näyttäviä grafiikoita tarjousten esittelyyn. Se herättäisi huomiota. Visuaalisuus on markkinoinnissa avainasemassa. Pitäisikö meidän harkita myös sähköpostimarkkinointia nykyisten asiakkaiden tiedottamiseksi? Ehdottomasti. He todennäköisesti arvostavat ainutlaatuisia tarjouksia. Se on loistava tapa rakentaa uskollisuutta ja pitää heidät sitoutuneina. Kyllä. Tyytyväiset asiakkaat palaavat todennäköisemmin ja suosittelevat meitä. Viimeistelkäämme nämä strategiat ja valmistelkaamme markkinointimateriaalimme. Samaa mieltä. Yhdessä voimme luoda vakuuttavan kampanjan. Näin tehostat myyntiä älykkäillä hinnoittelustrategioilla. Oppitunti 13. Vapaaehtoistyö rauhan puolesta. Olen miettinyt, miten voisin antaa aikaani vapaaehtoistyöhön eri järjestöissä. Loistava idea. Miten aiot osallistua? Haluan auttaa maailmanrauhan saavuttamisessa kaikin mahdollisin tavoin. Se on ihailtava tavoite. On niin monia järjestöjä, jotka keskittyvät rauhan aloitteisiin.
Kyllä. Olen tutustunut paikallisiin ryhmiin, jotka edistävät vuoropuhelua ja ymmärrystä. Yhteisökeskusteluun osallistuminen voi luoda positiivisen vaikutuksen. Juuri niin. Uskon, että eri näkökulmien ymmärtäminen on ratkaisevan tärkeää. Oletko harkinnut vapaaehtoistyötä nuorisotyön parissa? Olen. Nuorten opettaminen empatiasta ja yhteistyöstä on olennaista. Ehdottomasti. He ovat maailmamme tulevia johtajia. Entä sinä? Oletko sinäkin kiinnostunut vapaaehtoistyöstä? Kyllä. Haluaisin mielelläni liittyä mukaan tähän pyrkimykseen. Kuulostaa upealta. Yhdessä voimme saada aikaan suuremman vaikutuksen. Olen samaa mieltä. Voimme myös motivoida muita osallistumaan. Kyllä. Rauhan aloitteita koskevan tietoisuuden levittäminen on tärkeää. Ehkä voisimme järjestää tapahtuman, joka kannustaisi yhteisöllisyyttä. Tuo on loistava idea. Voisimme järjestää rauhanteemaisen työpajan. Ja kutsu mukaan puhujia, jotka voivat jakaa kokemuksiaan ja näkemyksiään. Kyllä. Henkilökohtaiset tarinat voivat innostaa muita toimimaan. Voin auttaa tapahtuman suunnittelussa ja tiedottamisessa. Täydellistä. Keskityn luomaan osallistujille kiinnostavia aktiviteetteja. Yhdessä luomme tapahtuman, joka edistää ymmärrystä ja yhtenäisyyttä. Näin tehdään muutos, askel kerrallaan. Kyllä. Sitoutukaamme olemaan muutoksentekijöitä yhteisössämme. Olen innoissani tulevista mahdollisuuksista.